Ja tässä pelissä tää on tämmönen aavejahti-peli, eli Jere on aave ja 4 muuta pelaajaa ohjaa miihahmoja, eri värisiä miihahmoja, vihreä, punainen, keltainen ja liilavärinen. Ja näiden hahmojen tehtävänä on taskulampulla pysäyttää aave, eli kontrollit on hyvin simppelit näillä hahmoilla. Ristiohjaimella liikutaan, ykköspainikkeesta käyttää taskulampua, kakkosella astuu sivulle, eli tämmönen sivuaskel. Jos on tiukka paikka, niin kannattaa kakkosta käyttää. 5 minuuttia on kaiken kaikkiaan aikaa jäljellä. Eilen nähtiin tiukkoja taisteluita, mutta Aave voitti joka kerta. Eli nyt on tiukka paikka. Katsotaan miten käy tällä kertaa. Kaikki ainakin pelaajat hyvin on vielä messissä. Ja vielä pienenä muistutuksena, että jos oma ohjaan tärisee tässä matkan varrella, silloin tiedetään, että lähellä piilee Aave, eli tarkkana täytyy olla koko ajan jatkuvasti. Ja nyt ollaan kaikki pelaajat siellä ruudun vasemmalla puolella, Jere menee siellä jossain, eli sitä ei tosiaan näe täältä TV-ruudulta, mutta Jere näkee kaiken, mitä siellä ruudulla on. Eli toki voi sitten käyttää tällaista juoksupainiketta Aavella, jolloin se välähtää hetken aikaa tuolla ruudun. Oikealla puolella näytti välähtävänkin. Ja tässä tapauksessa yksi kaveri on maassa, niin kannattaa käydä auttamassa kaveri ylös, eli taskulampulla heijastaa ja sitten Aave käyttää tilaisuuden hyödyksi, nappaa jälleen kerran yhden pois. Ja sieltä saatiin yksi pelaaja takaisin kehiin, 4 minuuttia aikaa vielä jäljellä. Ja siellä on liilan värinä auttamassa punasta. Saadaanko kaveri kehiin vai tuleeko Aave jälleen nappaamaan, että kannattaa aina varmistaa kaveri selusta. 3. minuutti lähti siitä, 3.50 on aikaa enää jäljellä. Aave menee jossain siellä lähettyvillä varmasti. Tässä voi hieman kuikulla olla yli näkee, missä Jere liikkuu. Eli Jerellähän on täysin erilainen näkymä tähän peliin. Tämän ainutlaatuisen Wii U Gamepad-ohjaimen avulla, eli tätä pelimahdollisuutta ei löydy miltään muulta laitteelta, se on aivan varma. Eli ainoastaan Wii Ulla pääsee kokemaan tämän uuden pelitavan, ja kaikki nämä pelit on tuolla Nintendo standilla 13 eri peliä testattavana, eli ehdottomasti kannattaa DigiExpo-messut käyttää hyödyksi ja kokea tämä uusi pelitapa Nintendon osastolla. Ja jälleen napattiin sieltä ja enää 2 hahmoa jäljellä. Nyt on tiukka paikka, paristot kuluu tästä taskulampusta. Nyt tarvittaisiin paristoja lisää. Löytyykö sieltä mistään ruudun vasemmasta ja oikeasta reunasta löytyy yhdet paristot. Ja jälleen on akku täynnä keltaisella hahmolla. Katsotaan miten käy. Jälleen yksi lähtee sieltä saman tien. Lipettiin liilavärinen, vietiin sinne ylös. Nyt on paha paikka. Ainoastaan 2 hahmoa jäljellä ja aikaakin on kuitenkin vielä jäljellä, akku vähän lopussa siellä toisella pelaajalla. Ja jälleen lähtee keltainen kaveri nyt liikenteeseen. 1 hahmo jäljellä enää. Juuri saatiin toinen herätettyä, 2 jäljellä. Vieläkin on kuitenkin aikaa, 2.45. Ja koko ajan Jere on valppana nappaamassa sieltä hahmoja kiinni. Ja onnistuuko Jere nappaamaan nyt se vihreän vielä siitä? Peli päättyy siihen. 2.35 on vielä aikaa jäljellä. Katsotaan miten käy ja sieltä nappasi jälleen kerran. Hienosti pysy pelaajat kuitenkin kehissä, mutta ei aivan riittänyt voimaa tässä pelin voittamiseen. Mutta annetaan aplodit vielä kavereille. Hieno suoritus kuitenkin. Paljon paremmin sujuu kuin eilen. Eli selkeästi huomataan, että messujen edetessä taso paranee ehdottomasti. Kovia pelaajia oli kyseessä nyt. Hyvin suoriuduttiin eilenkin, mutta nyt päästiin paljon pidemmälle. Arvasin se päästä. Sieltä on vihreä.
Oliko se viimeinen? Ei, mä olin tuo punainen. Kuka se oli se viimeinen? Minä. Hyvin pelattu.